Paha velho Kaaliali saapui Jörkkien luo Bimbon syntymäpäiville. Bimbolla oli ikuisen elämän rengas, jonka hän oli varastanut Koloukolta. Kaaliali lähti kysymään neuvoa Savumieheltä. Savumies! Pahojen velhojen veljeskunnan johtaja olikin siirtynyt hyvien puolelle. Hän vangitsi Kaalialin nautahihan torniin. Samaan aikaan Seko, Sami, Neppari ja Murre lähtivät viemään rengasta kohti märkäpeikkojen kuuluisaa Rupitölliä. Oregano tuli heidän avukseen Juustolassa. Avuksi saapui myös Rupitöllin paras jousimies ja kielillä puhuja Leeko. Pidettiin kokous ikuisen elämän renkaan kohtalosta. Päätettiin, että rengas pitää tuhota. Kaaliali kertoi, että rengas tuhoutuu vain, kun sen heittää kultaiseen virtaan. Seko päätti ottaa tehtävän itselleen. Hän sai avukseen joukon apureita. Ryhmä nimettiin Renkaan tunareiksi. Niin sankarimme lähtivät matkaan läpi tuulen ja tuiskun. He kohtasivat hirvittäviä vaaroja Muurikan hyljätyssä kääpiökaupungissa. Kaaliali menetettiin, kun legendaarinen Balordi kävi heidän kimppuunsa. Savumies valmisti nautahihassa suurhaltioita ja lähetti ne Renkaan tunarien perään. Suurhaltijat vangitsivat Murren ja Nepparin. Sankarillinen Middlesbrough menehtyi Murrea ja Nepparia puolustaessaan. Jäljellä olivat enää Seko ja Sami, jotka päättivät lähteä jatkamaan epätoivoista tehtäväänsä, heittämään ikuisen elämän rengasta kultaiseen virtaan. He eivät kuitenkaan olleet huomanneet, että heitä oli seurattu Muurikasta asti.